No niin, tervetuloa tänne opiskelijoiden vuoden 2011 laskiaisriehaan Ulla-Linnanmäelle. Täällä löytyy tuhansittain opiskelijoita, mutta on täällä joitain muitakin. Mennäänpäs katsomaan, mitä nuo ihmeelliset otukset tuolla metsässä ovat. Norppa ja liito-orava, mitä te täällä teette? Me kuultiin, että täällä on jotain uhanalaisia eläimiä. Me tultiin kattoo, että mikä täällä on meininki. Niin, onko nämä niitä viimeisiä hyvinvoivia opiskelijoita? Norppa oikees. Opintotukikin syöpyy sitä tahtia, että siitä ei kohta enää mitään jäljellä. Niin, mut arvaa mitä? Nyt sillä voidaan tehdä jotain. Mitä muka? Ei oo ennenkaan ottanut mitkään jutut. Sidotaan se indeksiin. Häh? Niin, sillä tavalla kun opintotuki on sidottuna indeksiin, niin se nousee elinkustannusten mukana. Hei, toi kuulostaa hyvältä. Tehdään silleen. Joo. Hyvä idea! Kiitos haastattelusta!